Meitä on opetettu, että tunteita olisi hyvä oppia hallitsemaan, käsittelemään ja työstämään sekä myös päästämään niistä tunteista irti. Mutta kukaan ei oikein ole opettanut sitä, että mitä tehdä siinä hetkessä, kun se tunne on päällä kehossa tässä ja nyt. Ja me yleensä taistellaan niitä tunteita vastaan. Ja se vähän on varmaankin senkin takia, että tunteet saattaa tuntua aika ikäville ajoittain ja ne myös voi olla jollain tavalla pelottavia. Mutta hei, yksi tärkeä juttu, mikä on hyvä muistaa, että taistelu, tunteita vastaan taistelu on se, mikä uuvuttaa, ei tunne itsessään. Tunnistat se tämmöisen jutun. Sä oot oikeasti niin kuin tosi ärtynyt, vihanen, kiukkunen ja sitten sieltä tulee se sellainen sisäinen ääni, että hei, nyt ei pitäisi ärsyttää, nyt ei saa olla kiukkunen ja nyt koitais nyt ryhdistäytyy tässä näin. Tai sitten sä oot oikeasti väsynyt. Sun keho on antanut signaaleja, viestejä, että hei, nyt sä oot tehnyt vaikka tosi pitkään jo jotain ja alkaa tuntua kehossa ja mielessä, että nyt niin kuin oikeasti väsyttää, niin sitten, että nyt ei ole varaa kuule olla väsynyt, että nyt vielä vaan kaasuu vähän enemmän pohjaa ja eteenpäin. Tai sitten sä teet vaikka jonkun virheen, jonkun mokan, niin sitten käynnistyy sellainen joku mielen ihmeellinen ketju siellä, että ei, sinusta ei ole nyt yhtään mihinkään ja miksi minä pärjää ikinä ja tämä on nyt sun vika ja tosi huono juttu. Ja tällaisissa tilanteissa yleensä niin kun se meidän keho menee semmoiseen puolustustilaan. Eli kun me taistellaan niitä omia tunteita vastaan, se kuluttaa aika paljon energiaa se, että me saadaan tuntea sitä, mitä meidän keho haluaisi tuntea. Ja hermosto vaan kiihtyy entisestään ja se sisäinen jännite siellä kasvaa ja se tarkoittaa myös sitä, että vireystila nousee entisestään. Ja tämä voi olla myös semmoinen opittu automaatio, että joskus aikoinaan tunteiden tunnistaminen tai kokeminen tai ihan mitä tahansa on ollut kiellettyä tai vaarallista tai mitä tahansa, ja sitten siitä on tullut sellainen opittu tapa, vaikka se ei palvele sinua enää tänä päivänä millään tavalla. Ja tämän kierteen pystyy katkaisemaan. Tämä on Vakushermon rauhoittaminen sarjan 3. video. Ja jos et ole katsonut niitä 2 ensimmäistä, niin minä suosittelen aloittaa niistä. Ja linkit löytyy tuolta kuvauksesta. Eli ne rakentaa oikeastaan pohjan sille, mitä tässä videossa tehdään. Eli moi, minä olen Katja, vakauttamisvalmentaja. Ja tämä on yksi oikeasti vaikeimmista ja ehkä vapauttavimmista taidoista, mitä minä opetan muille ja myös opiskelen itse. Kun me taistellaan omia tunteita vastaan, se, että se ensinnäkin kuluttaa ihan hirveän paljon energiaa, niin se myös tarkoittaa sitä, että keho menee semmoiseen puolustustilaan. Ja hermosto tulkitsee sen tilan uhkaksi. Ja silloin vaan kierrokset nousee, vireystilat nousee. Tai jos ne on tarpeeksi kauan aikaa ollut tosi korkealla, niin sitten voi humpsahtaa sinne alivireystilaan. Eli tällöin tämä vakushermon ventraalihaara vetäytyy. Eli niin sanotusti se turvan tila vähenee siellä ja me ollaan joko yli- tai alivirittyneitä. Ja tämä hempeä hyväksyminen tekee vastakkaisen asian. Se niin kuin auttaa meitä pois sieltä semmoisesta puolustusreaktiosta. Ja se on signaali sille hermostolle, että ei hätää, ei ole mitään uhkaa, kaikki on ihan ok, ei tarvitse huolestua tästä asiasta. Ja kun se semmoinen tietynlainen tunteiden vastustaminen laskee, niin se ärsytys myös lievettyy ja sitten pystyt hengittämään paljon vapaammin ja sun kierrokset ylipäätänsä laskee. Ja tämä ei ole mitään semmoista niin kuin kukkahattuiluhommaa, vaan tämä on oikeasti ihan tällainen hermoston fysiologinen juttu. Ja vaikka äsken puhuin nimenomaan siitä niin kuin omien tunteiden hempeästä hyväksymisestä, niin tämä tarkoittaa myös tällainen dialektisessa käyttäytymisterapiassa on tällainen radikaali hyväksyminen. Minä olen siitä muokannut vähän tällaisen hempeämmän version. Eli se, että meidän on hyvä oppia elämää niiden asioiden kanssa, mihin me ei pystytä vaikuttamaan. Esimerkiksi menneisiin asioihin. Se ei tarkoita sitä, että sun pitää hyväksyä epäkunnioittava käytös tai joku huono kohtelu tai jotain, mitä pahaa sulle on tehty. Se ei tarkoita sitä, vaan se tarkoittaa sitä, että me opitaan elämään sen asian kanssa, mitä meille on tapahtunut. On se sitten terapian avun tai ihan minkä muun avulla tahansa, mutta että meillä on se, että me pystytään katsomaan elämää eteenpäin, ettei me jämähetä
niin kuin niihin hetkiin, mitä meille joskus on tapahtunut, koska ne on asioita, mihin meillä ei ole enää tänä päivän vaikutusvaltaa. Eli hempeen hyväksyminen ei tarkoita sitä, että sinä hyväksyt kaikki, mitä sun elämässä on tapahtunut. Se ei ole semmoista, että sinä hyväksyt niitä vääryyksiä tai sinä tyydy siihen sun kohtaloon, vaan hyväksyminen on semmoinen taito, että sinä opit vähän tarkastelemaan sitä asiaa pikkasen eri tavalla. Eli kun mulle on tapahtunut elämässä näin, ja se on tapahtunut, ja vaikka me tekisin mitä, niin minä en saa sitä pyyhittyä mun elämästä pois. Vaan se, että mitenkä minä oppisin elämää tämän asian kanssa, jotta mun elämä olisi pikkasen parempaa. Yleensä kun meille tulee joku tunne, on se sitten tästä hetkestä tai jostain kehollisesta sisäisestä signaalista tai jostain menneistä asioista, niin me aletaan automaattisesti vähän kehoa jo jännittämään. Ja ensinnäkin me voi alkaa tekemään ihan tällainen harjoitus, mitä siellä voit alkaa tekemään. Tämänkin voit tehdä oikeastaan ihan missä vaan ja milloin vaan. Eli ensimmäiseksi, kun sä huomaat, että sieltä alkaa tulemaan semmoista jotain, että minä en halua nyt tuntea tätä, eikä tämä on nyt huono asia, ja minä en hyväksy sitä, miksi se sanoi sitä, miksi se teki tätä, niin ensimmäiseksi sanot vaan mielestä ok. Ja se ok on vaikka se merkki, että hei, nyt on aika vähän hidastaa tämän asian äärelle. Ei mitään semmoisia tekopiirteitä, että kyllä minä tästä voin hyvin ja kaikki on hyvin ja elämä on ihanaa. Ei tarvi mitään sellaisia, ei selityksiä, vaan ok. Eli se vähän niin kuin pysäyttää sinut siihen hetkeen. Se on sellainen signaali sille keholle, että hei, nyt en ala mihinkään taistelemisiin tässä asiassa, vaan nyt tämä asia on tässä. Se on tässä hetkessä. Ja sitten ihan kehollisesti se, että sä voit vähän alkaa rentouttaa, hartiot laskee alaspäin ja rentouttaa sun leukaa ja vähän ilmettä. Eli niin kuin, et ala jäkittää kehollisesti vastaan, vaan teetkin ihan vasta niin kuin ihan toisella tavalla. Hartioit lasket vähän alaspäin, pyrit niitä kasvonlihaksia vähän rentouttaa, leukaa rentouttaa ja annat vähän niin kuin sen tunteen laskea, vaikka 2%, niin sekin on jo tosi paljon. Eli pikkasen, että hei, nyt ei taistella mitään vastaan, meidän ala vatuloittelee tätä asiaa, meidän yritä ratkaista, että meidän pakene yhtään mitään, nyt me olen tässä hetkessä, tässä tilassa. Ja silloin keho alkaa ihan pikkuhiljaa jo siirtymään sinne turvan tilaan. Tämä vaatii treenaamista, tämä vaatii niin kuin toistoja, mutta mitä enemmän sinä teet, niin sinä huomaat sen, että okei, se alkaa pikkuhiljaa palautua sinne optimaaliselle toimintavyöhykkeelle. Ja yksi sellainen asia, minkä sinä voit lisätä tähän, on myös se, että sinä alat hengittää vähän ulos rauhallisemmin. Eli vähän pikkasen pidempi uloshengitys. Kun sinä olet rentouttanut kasvonlihakset, hartiat, että sinä olet sanonut sen ok ja pikkasen siellä huomaat, että nyt tulee tunne päälle tai nyt tulee joku ajatus, nyt minä alan taistelemaan, minä alan vatuloittelemaan, siellä alat hengittää pikkasen rauhallisemmin ulos, otat vähän vastaan sitä, mitä sieltä tulee. Ei mitään syvähengityksiä, ei minkäännäköisiä suorittamisia tai mitään ihme poppaskonsteja siihen, vaan ihan rauhallinen uloshengitys. Ja se alkaa aktivoimaan sit vakushermoa ja laskee niitä kierroksia. Ja sitten yksi asia, minkä siellä voit sanoa, on se, että minusta tuntuu tältä tai minä ajattelen tällaisia asioita. Eli sanota sitä, mulla on tällainen ajatus, mulla on tällainen tunne. Eli pikkasen sitä tietynlaista sanottamista siihen, mitä sinussa tapahtuu tässä hetkessä. Ja kun sinä teet sen, että sinä sanot ok, sinä rentoutat sit kehoa pikkasen rauhallisemmaksi, kasvohartioit, ihan kaikkea mitä siinä on. Sinä pikkasen hengität rauhallisemmin ulos, annat sille tilaa sille hetkelle. Sinä sanotat sitä, minusta tuntuu tällaiselle, mulla on tällaisia ajatuksia. Ja pikkuhiljaa sinä huomaat sen, että se rauhoittuu se hermosto ja sinä pääset sinne optimaaliselle toimintavyöhykkeelle. Ja muista se, että nämä harjoitukset ei ole mitään semmoisia niin kuin simsalapim-juttuja. Että voi tuntua aluksi kaikki harjoitteet vähän työläältä, kun sinä teet niitä ensimmäisiä kertoja. Mutta minusta niin näiden 14 vuoden työkokemuksen aikana olen huomannut sen, että ihmiset lähtee niin kuin hakemaan jotain tosi ihmeellisiä, tosi niin kuin monimutkaisia asioita. Ne ajattelee, että mitä monimutkaisempia, miten siistimpi ja upeampi juttu tämä on, niin sitä varmemmin tämän tarvitsee tehota. Tietysti mielellään se ei saa kestää kauan aikaa, sen täytyy olla yksinkertainen ja helppo, ja mielellään jos joku toinen tekee sen mun puolesta, niin se olisi aina parempi, että mun ei itse tarvitsisi tehdä yhtään mitään. Mutta tämän menetelmän nämä askeleet on semmoisia, mitkä toimii ihan varmasti jokaiselta, kun jokainen löytää sen oman tyylin, ja sen eteen pitää tehdä myös töitä.
Mutta tämä hempeästi hyväksyminen on semmoinen taito, mitä vaan niin kuin tulee opetella uudestaan ja uudestaan ja aina uudestaan. Hempeästi hyväksyminen ei poista sitä tunnetta, mutta se poistaa sen terän siitä. Eli se opit siinäkin myös pikkasen antaa joustoa sille, että mun ei tarvi niin kuin nähdä asioita joko niin kuin ääripäitten kautta. Että me voi löytää semmoisen kultaisen keskitien. Että okei, mulla voi olla vähän eri ajatuksia siitä, että oliko ok, että mulle tehtiin näin tai näin tai näin. Mutta silti me voin tarkastella sit asiaa vähän niin kuin hempeämmin. Tai jos me koen jonkun tunteen, niin tarviiko mun tunteeseen niin kuin 110% vai voiko me antaa sille vähän enemmän tilaa, että se pikkasen rauhoittuu. Eli siitä on oikeasti kysymys semmoisella hempeellä hyväksymisellä. Mitä tapahtuu tässä hetkessä minulla nyt kehollisesti, mielellisesti, mutta myös ihan yhtä paljon, että mistä asioista minä pidän hirveän kynsin ja hampain kiinni, että mun on tosi vaikea päästää irti, miten minä voin oppia elää niiden asioiden kanssa. Jos tämä video resonoi, niin ota kanava seurantaa ja et missaa sitä seuraavaa videoa. Ja peukku auttaa tämän löytämistä muillekin, jotka tätä ehkä tarvii. Ja seuraava video on sitten tämän videosarjan viimeinen. Ja se on se hetki, jossa niin kuin kaikki, mitä sä olet oppinut näiden videoiden aikana, niin oikeasti alkaa muuttumaan sinne toiminnan asteelle. Minä vielä paljasta sulle, että mistä videosta on kysymys, mutta kannattaa jäädä katselemaan ja odottelemaan tätä videota. Ja jos sinä haluat oppia nämä kaikki askeleet kunnolla, niin vakauttamisvalmennus on rakennettu just tätä varten ja linkki löytyy tuolla kuvauksissa. Kiitos sulle ihan älyttömän paljon, että katsoit videon tänne asti ja ehkä täällä joskus tavataan. Laita kommentteja myös, miltä tämä hempeästi hyväksyminen tuntuu.